No niin, jaahas, tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen viikoittain yhden teidän äänestävän aiheen, ja tälle viikolle äänestitte mun pienellä vihjelläni D-Dayn eli Normandian maihin nousun. Pakko kyllä sanoa, että taisi Aleksi jälleen ottaa vähän liian ison palan kakkua. Tässä jutussa on niin älyttömästi kerrottavaa ja selitettävää, että en ole ihan varma, mitä tästä tulee. Se, mistä olen varma, on se, että jää paljon kertomatta kaiken maailman nippelifaktoja, mutta eiköhän me tästä kuitenkin yleispätevä paketti saada aikaiseksi. Normandian maihin nousua voisi aika kevenkin mielin nimittää toisen maailmansodan tärkeimmäksi tapahtumaksi. Kyseessä oli ei enempää eikä vähempää kuin natsi-Saksan lopun alku. Vuosi oli 1944, kun arviolta 156 000 liittoutuneiden sotilasta suorastaan vyöryi rannikkokaistaleelle, joka sijaitsi Pohjois-Ranskassa. Liittoutuneet olivat siis toisessa maailmansodassa akselivaltoja vastaan taistellut liittouma. Tämän tarinan kannalta liittoutuneiden merkitykselliset maat olivat Yhdysvallat, Yhdistynyt kuningaskunta sekä Kanada. Kanada! Vastassaan heillä oli tietenkin Saksa. Koko kase oli sellainen verilöyly puolin ja toisin, että heikommilla alkaa maassa kiertää. Eipä kai sitä muuta voi odottaa tapahtumalta, jota pidetään koko sotahistorian suurimpana maihin nousuna. Siis koko maailman historiassa. Makustelkaapa sitä. Hommaahan ei russattu missään nimessä, vaan tätä älytöntä suoritusta alettiin suunnittelemaan jo vuosia ennen toteutusta, ja se suunniteltiin muuten kunnolla. Aluksi oli tarkoituksena, että ratsuväki päräyttää Ranskaan vapunpäivänä vuonna 1944. Homma kuitenkin pistettiin jäihin hetkeksi, koska meteorologit eivät olleet yksimielisiä sääennusteesta. Ja no, ehkä sanomattakin selvää, että säällä oli aika saakelin iso merkitys noin massiivisessa operaatiossa. Lykkäys antoi myös mahdollisuuden keskittää lisää joukkoja ja tarvikkeita älyttömältä kuulostavaa tehtävää varten. Mä sanoin, että säällä oli iso merkitys. Niin iso, että muakin sääaliupseerin koulutuksen saanutta vähän ihmetytti lukea tota settiä. Onnistunut maihin nousu nimittäin vaati ensinnäkin täysikuun, en siis keksi tätä päästäni, sopivan vuoroveden ja juuri oikean kellojen... oikean kellonajan. Koska vaatimukset oli mitä oli, kuukauteen mahtui vain muutama päivä, milloin operaatio oli mahdollista toteuttaa. Iltalehtikin kirjoittaa, että jos liittoutuneiden Euroopan joukkojen ylimmän komentajan kenraali Dwight Eisenhowerin ja hänen meteorologinsa ennuste olisi mennyt mönkään, silloin kymmeniä vuosia sitten voisi koko Euroopan kartta näyttää nyt ihan erilaiselta. Tähtäimessä oli toinen kesäkuuta, mutta mestoille oli kehittymässä kovia matalapaineita ja näiden johdosta merenkäynnin pelättiin olevan liian kovaa ja pilvien liian matalalla ilmatuen antamista varten. Mielenkiintoistahan tässä koko touhussa on se, että saksalaiset osasivat odottaa maihin nousua. Mutta, iso mutta, heidän infojensa mukaan porukka olisi ländäämässä Kalaisiin, jonne oli lyhin matka Britannian rannikolta. Tästä syystä saksalaisten puolustuksen painopiste oli keskitetty juuri Kalaisiin. Tämä oli länsiliittoutuneille varsin otollista ja he trollasivat saksalaisia ihan sitten ison maailman malliin. Ehkä historian merkityksellisen trolli, etten sanoisi. Liittoutuneet nimittäin rakensivat Kalaisia vastapäätä massiivisen tukikohdan, jossa oli kulissirakennuksia ja täysin feikattu radioliikenne. Rannoilla lojui proomuja, jotka soveltui maihin nousuun ja liikenne pidettiin vilkkaana. Paikalla oli myös käsketty pataljoonan, eli melko paljon, verran sakkia pyörimään, että trolli menisi läpi. Ja voi pojat, niinhän se menikin. Saksalaiset nialaisivat syötin niin kuin minä nialaisen hot wingsejä kamikatse kastikkeella. Koska toinen kesäkuuta meni kelin takia penkin alle, siirrettiin katseet viidenteen päivään. Ennuste kuitenkin näytti, että sää olisi tuolloin liian myrskyinen. Hommahan oli niin, että mitä pidempään odotettiin, sitä todennäköisemmäksi tuli se, että saksalaiset saisivat vihiä siitä, mitä todellista hemmettiä oli oikeasti tapahtumassa. Meteorologi James Stuckilla oli aika hiittava tilanne käsissään. Jos hänen ennustuksensa menee pieleen, voi se maksaa 150 000 sotilaan hengen. Hän kuitenkin raudanlujilla hermoillaan ilmoitti, että 6. kesäkuuta tulisi 36 tunnin ikkuna, jonka aikana maihin nousun voitaisiin toteuttaa. Homma lyötiin lukkoon ja sotahistorian yksi eeppisimmistä taisteluista oli valmiina alkamaan.
Jakero, samero, kikero, pakero, takero, läkero, sukero. Okei, sitten jatkuu. Saksalaissotilaat budjasivat liittoutuneiden Omahaksi nimeämällä rannalla. Oho, nyt tulin kyllä jotain ihan omaani. Saksalaissotilaat budjasivat liittoutuneiden Omahaksi nimeämän rannan tuntumassa sisällä bunkkerissa. Kenelläkään ei ollut aavistustakaan siitä, mitä todellista fakkia seuraavaksi tulisi tapahtumaan. Kello näytti noin 5:30 aamulla, kun saksalaissotilas kurkisti ulos bunkkeristaan ja näki jotain, joka olisi saanut kenelle tahansa puntit täyteen sitä itseään. Katseen osuessa kohti Englannin kanaalia näkyi loputtomalta vaikuttava määrä liittoutuneiden aluksia. Siis silmän kantamattomiin ja merimustanaan. En voi edes kuvitella, mikä fiilis on nähdä jotain sellaista. Eipä siinä muuta kuin seuraavaksi korviin kantautui selkäpiitä karmiva ääni. Se oli tietenkin 450 jenkkilentokoneen moottorien jylinä. Pommeja alkoi putoamaan ja sellaiseen tahtiin, että saksalaiset luulivat varmasti joutuneensa helvettiin. Niin kuin kirjaimellisesti. Mut tämähän ei riittänyt mihinkään, vaan seuraavaksi tulennavasi liittoutuneiden laivasto. Vajaa 700 kilon morkulat moukaroivat saksalaisten bunkkereita niin, että sisällä olijoiden ainoa vaihtoehto oli vain toivoa pysyvänsä hengissä. Riittäisikö jo? No ei todellakaan. Tähän päälle vielä 9 rakettimenettä päräytti rannikolle yhteensä yli 9000, kyllä over 9000 rakettia. Tätä tuomiopäivän pommitusta kesti noin 30 minuuttia. Tällä välin liittoutuneiden alukset olivat päässeet vain minuuttien matkan päähän rannasta. Mainittakoon nyt siitä, että meininki paateissa ei ollut mikään mieltä ylentävä. Tässä vaiheessa niissä oltiin ehditty istumaan jo 3 tuntia. Monet oksentelivat merisairauttaan ja loput varmaan pohtivat sodan järjettömyyttä odottaen hitaasti lähestyvää rantaa. Historia nyt jopa kirjoittaa, että osa oli niin suunniltaan pelosta, että laskivat alleen. Eihän tollaista tilannetta voi edes kuvitella, eikä melkein edes uskoa todeksi, mutta kyllä se vain saakeli tapahtui, eikä siitä ole edes 80 vuotta. Omaha rannalle hyökkäsi ensimmäisessä aallossa 1500 jenkkiä. Vastassa oli Atlantin valliksi kutsuttu Saksan puolustus. Se mikä siinä saa kysymään, että mitäs on se fakta, että Atlantin vallia varten rakennettiin 17 500 bunkkeria, niin että makustelkaapa sitä. 17 500 pikku bunkkerin beissin basson bolleria. Tuosta. Rannalle syöksyviä oltiin rauhoiteltu ja sanottu, että hemmetillistä tulitukea on tulossa sekä mereltä että ilmasta. Yhdysvaltalainen kenraali Omar Bradley myös sanoi aika legendaariselta maistuman lauseen joukoilleen. Teille on varattu eturivin paikat maailman suurimpaan näytökseen. Viimeinkin rampit aukesivat ja meri värjäytyi punaiseksi, kun saksalaisten luodit lävistivät uhkaavasti lähestyviä joukkoja. Koko homma oli full on teurastus. Luodit viuhui ympärillä non-stop ja vastassa oli rannan monikymmenmetrinen törmä, jossa oli tietenkin saksalaisten konekivääriasemat. Kelakkaapa nyt lähteä sellaista vastaan, ei herra isä mä sanon. Siis saksalaisten tulitus oli sitä tasoa, että se suunnilleen halkaisi sotilaita kahtia. Ihan täys itsemurha meininki koittaa edetä sitä rantaa, ottaen vielä huomioon sen, että jengihän suorastaan joutui löntystämään eteenpäin, koska kaikki varusteet olivat litimärkiä. Tämän lisäksi vesi- ja hiekkakompo oli tehnyt monien jenkkisotilaiden aseista käyttökelvottomia. Ongelmathan eivät kuitenkaan loppuneet siihen. Hyökkääville sotilaille oli kerrottu, että ranta olisi täynnä aiemmista pommituksista johtuneita kuoppia, joihin voisi suojautua. Todellisuus kuitenkin oli jotain ihan muuta. Juttuhan oli niin, että huonon näkyvyyden takia ja siinä pelossa, että vahingossa osutaan omiin joukkoihin, pommikoneet olivat pudottaneet pomminsa ei rannalle, vaan sen taakse. Hienosti hoidettu. Laivaston tulitus taas oli alimitoitettua siihen, että se olisi tehnyt merkittävää vahinkoa. Niin ja muistatte ne yli 9000 rakettia. Niistä suuri osa osui mihinkäs muualle kuin veteen ja olivat näin ollen hyödyttömiä. Ai niin, ja unohdinko mainita, hemmetin monet liittoutuneiden tankeista olivat uponneet näkemättä niille varattua taistelua. Kaiken tämän kaaoksen keskellä yhdysvaltalainen everstiluutnantti George Taylor heitti joukoilleen sekä jaakoilleen historiaan painuneen lauseen. Tälle rannalle jäävät vain kahdenlaisia miehiä, kuolleita ja kuolevia. Hinatkaa siis persiin muualle täältä.
Joo, siis tässä olisi kerrottavaa vaikka 3 deep-jaksoon, niin koitetaan mennä eteenpäin. Niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, pikkuhiljaa saksalaisten puolustus alkoi rakoilemaan. Tilanne alkoi kääntymään pitkin rantaa vyöryvien jenkkien eduksi. Meininki oli siis se, että jenkit onnistuivat vähitellen pääsemään läpi piikkilankaesteistä ja kohti törmän huipulla sijaitsevia bunkkereita. Niille bunkkereille sitten taas annettiin rajua rakkautta liekin heittimillä ja singoilla. Sotalaivatkin kunnostautuivat ja tuhosivat saksalaisten asemia. Taistelun edetessä saksalaisten luodit alkoivat käymään vähiin ja mieleen juolahti perääntyminen. Siinä oli vain sellainen yksi kase, että huhu kiersi siitä, että Saksan spollet eli sotilaspoliisit teloittaisivat kaikki, jotka olisivat perääntyneet asemistaan. Maineikas Atlantin valli oli monin paikoin muussina ja lisäjoukot useiden tuntien päässä. Tilanne alkoi näyttämään toivottomalta saksalaisten kannalta. Tämän lisäksi, ihan ymmärrettävästi, heidän taistelutahtonsa horjui pahasti. Pateja ei ollut nimeksikään ja missä hemmetissä oli ilmavoimat? Historiannet jopa kirjoittaa, että osa saksalaisten käyttämistä ammuksista oli paukkupanoksia eli räkäpäitä oikeiden luotien loppuessa. Toinen toisensa jälkeen hyökkäjät saivat haltuunsa omaa rannalle johtavia teitä. Taistelu jatkui silti verisenä. Pikkuhiljaa aamun kuluessa saksalaisia alkoi antautumaan. Omaa rannan taistelu oli jenkkien käsissä. Kun ensimmäisen päivän mähinät oli suurimmilta osin mähisty, maassa makasi noin 2500 liittoutuneiden sotilasta. Saksalaisten tappiot on syystä tai toisesta hämärän peitossa. Vaikka Omaha ranta oltiin saatu haltuun, taistelut Pohjois-Ranskassa jatkuivat vielä pitkään. Siitä hyökkäävät joukot etenivät kohti Berliiniä ja lopullista voittoa. Se, mikä tässä on aika fucked up ajatella, on se, että mikäli Normandian maihin nousu olisi epäonnistunut, olisi Iltalehden mukaan amerikkalaiset pudottaneet atomipommin Saksaan. Kelatkaa sitä. Oli miten oli. Sota oli vielä pahasti kesken ja taistelu Euroopasta jatkui. Siitä ehkä lisää jollain toisella kerralla. Pakko heittää iso shout out historia netille ja heidän artikkelillään aiheesta. Linkki deskissä. Sieltä löytyy tietysti myös muut lähteet niin kuin tapana on. Ja kuulkaas, tää on kuulkaa pupuset myös viimeinen jakso ennen mun kesälomaa, eli älkää ihan hetkeen odotella uutta jaksoa. Kanavan suosittelen silti pistämään tilaukseen, sillä kun mä palaan lomilta, alkaa tällä kanavalla uudet tuulet ja mä veikkaan, että te tykkäätte siitä, mitä mulla on teille suunniteltuna. Pus pus. Ai niin, unohdin melkein sanoa. D-Day on siis sotilassanastossa käytetty ilmaus tärkeän operaation alkamispäivämäärästä ja Normandian maihin nousu on siis historian tunnetuin D-Day. Ja vielä, ettette joutuisi kulkaa riutumaan ikävästä ja elämään eroahdistuksessa, niin huoli pois. Nimittäin ensi viikolla starttaa mun ja mun Brown Jesse Mauton Sarkkiseen podcast-sarja Mikä keissi? Siinä me puhutaan kaikista maailman asioista, niin kuin vaikka seksistä tai runkkailusta tai ihan mistä vaan. Että laitas kulkaa kuunteluun. Seuraa meidän Instagramia, että milloin se on ulkona, official Mauton ja @mentaalisavuke, joten syssymmällä nähdään sitten taas pupuset. Siihen asti podcastissa kuulemiin. Hei! 1, 2, 3. Moikka! Heilunko mä, jos mä tein tällä? Mennäänkö, jos on tässä tuolilla, niin sit mä heilun. Okay. Jos on täällä alhaalla, niin sitten ei vissiin heilu. Joo, se siis helpottaa oikeasti todella paljon.